No niin, tervetuloa tänne -30 pakkaseen ja tällä kertaa katsellaan, että onko tämmönen letkulämmitin vörtti. Mulla on nyt kahdessa autossa, tää on toinen auto missä mulla on tämmönen, niin tällä kertaa mulla on tämmönen mukana. Oho, semmonen löytyi sieltä, katsottais toimiiko tää nyt ollenkaan. Mitäs on? Ei täällä ole kyllä ajettu päivä. No joo, esimerkiksi tää muovi tässä tämän imusarjan päällä on -29. Joo, entäs tää letkulämmitin tässä? Oho, siinä on -31. Laitetaan kohta päälle ja annetaan olla pari tuntia ja katsotaan mitä se näyttää sit sen jälkeen. Katsotaan vähän tätä letkoakin tässä. Tää letku on -30 asteen. Joo. About-tierallaan sama. Ja tämä letku tässä ylempänä, niin joo, -30 näyttää siinä. Joo, huviksen tulin tällä mittailla tätä sisustoa. Voidaan on aika kylmä, otan tämän nyt tarkkuudella. Aika kylmä on tuo, sisälläkin on aika reippaasti miinuksen puolta. Siinä vaihekepin nuppikin on aivan jäässä. Laittaahan tämmönen päälle, niin voidaan mittailla vähän sen mitenkä täällä nämä lämmöt oikein noussut. Näyttö on jostain sitä -30 noin. Toki on -30. Joo. Katellaanhan mitenkä täällä lämpii ja nyt niin kun tullaan 2 tunnin päässä takaisin. Niin... No niin, parisen tunti on tosiaan mennyt. Katsotaan mitä täällä näyttää. Okei, no niin. Ekana on yläletkussa pitäisi ottaa nyt. Joo, 57, 56. Entäs tässä? Painettahan tuosta, no 24 astetta. Ja katsotaan tästä vaikka vielä. Vähän perseily on tämä pimeyden kanssa, mutta ja mielenkiintoista on vähän vähempi. 15 ja no kannessa näyttäisi olevan semmoset 7. Jos meillä yhtään täällä katos, mielenkiintoista. 6 astetta on tuokin. Tämä venttiilikoppa. Ei paha. Entäs täällä 62, 59, 60, 30. Entäs meidän letkulämmitin itessä? 23 ja sivusta päin 22, 56. No niin, kokeillaanhan miten se lähtee käyntiin sitten. Joo, ihan hyvinhän tuo pärähti käyntiin ja siinä käy. No tässä -7 ja mitäs meidän lämmittimessä? Katsotaan ihan huvikseen sekin, että lämmitin on 33 ja 34 tuosta kohin. Ja paljonko sitä jäinen jäänuppi on mikä on? Onko se lämmennyt ollenkaan? Pahoittelut tästä mestarikuvaamisesta, kun pitäisi hanskojen kanssa heiluja tälle. No nyt se on -10 asteinen. No joo. Entäs ratti? -7. Mutta joo, nätistihän tuo lähti ihan hyvin käy. Letkulämmittimet, no joo, on ne kalliimpia kuin tuo lohkolämmittimet, mutta kyllä mä silti sanoisin ihan vörtiksi. 2 autossa on ollut, ja yksi mikä on tosi kiva bonus nytten on se, että tosiaan niinku, meillä on jo nytten, just äsken käynnistin, aivan niinku 2 minuuttia sitten tai minuutti sitten. Meillähän on jo melkein lämmintä tuolla kohta pikkuhiljaa huussissa ja on niinku huussissa. Mutta joka tapauksessa tässä nyt on se hauska juttu, että nyt jos odotellaan vaikka 5 minuuttia tai jotain tämmöstä, niin koska se on lämmittänyt nesteen, niin sehän kohta puhaltaa lämmintä. Odotahan nyt vielä puhaltaa. Nyt on 1 niin 2,5 tuntia oli lämmityksessä. Eikä olla ajettu metriäkään ja ollaan jo tuossa kohin. Ja tää nyt oikeastaan jo laittaa puhaltaakin lämmintä. Pistetään kokeillaan. Tää videopätkä nyt meinas jää, nonni, joo.
Näitä tulikin jo lämmintä. Eli alle 10 minuutissa pystyy lämmintä puhaltamaan, jos on letku lämmitin. Noniin. Tuo on aika hyvä lukema. Niin ite ainakin on aika paljon tykännyt siitä, että varsinkin jos nyt ei ole niinku -30 tai -28 tai mitä täällä nyt on about ralla, niin se on ihan jees, että melkein heti, varsinkin jos antaa olla vähän pidemmän aikaa. Tää oli nyt 2,5 tuntia lämmityksessä. 10 minuutissa on noin lämmin, niin en menisi ite ainakaan niinku valittamaan. Että ihan hyvä tulos. Koska sit ei tarvii kylmässä autossa istuskella pitkä aika ja tiedän ihan kokemuksesta. Joo, toki lohkolämmitin lämmittää öljyn ja se varmaan on parempi siinä mielessä niin kuin koneelle, mutta mukavuusalueelle niin ei niinkään. Eikä ainakaan mulla on niin nopeasti lämmennyt nämä mitä -30 kuin 30 asteella kun on lämmittänyt lohkolämmittimellä, niin sillä menee kyllä varmaan se, että se on niinku jo tuossa kohin, niin menee kyllä ihan ajellessakin jo jonkun pidemmän aikaa ainakin. Joo, vähän kalliimpi kuin lohkolämmitin, eikä koneelle ole välttämättä niin hyväksi. Siitä me en osaa sanoa faktaksi, mutta nestettähän se silti lämmittää eri nestettä vaan. Ja toisaalta se on helvetin helppo asentaa. Tarkennuksena siis tuohon helppouteen, että ei tarvinnut edes auto nostaa ilman asennusta varten. Ja niin kuin joskus esimerkiksi joissa autossa se säteilylämmitin on vittumaisesti pakosarjan taakse asennettava. Semmosissakin joskus sopii taitella vähän se. Ja pystyy vaikka ottaa autosta toisen. Ei oo välttämättä merkkikohtainen, kunhan ne putket on oikein kokoisesti löytyy hyvä kohta. Ja sit se, että se puhaltaa paljon nopeammin. Hyvä, ettei saman tien, jos on -20 ja 2 tuntia lämmittä, niin sehän puhaltaa about tierrallaan heti lämmintä. Niin se on ihan iso bonus omasta mielestä ja omasta kokemuksesta. Mulla on näitä monta ollut näitä autoja nyt, tai muutamat, missä ei ole tullut lohkolämmitintä mukana syystä tai toisesta, niin se on vaan ollut tökätä paikoille se letkulämmitin. Ja kiitti kun katoit ja ei siitä sit sen enempää.